Kuinka Suomen armeija tervehtii. Tuolla tavalla menee yksi käsi lippahan. Näyttäkää kuinka vähemmän demokraattinen Etelä-Pohjanmaan vapautusarmeija tervehtii. Tuo. 2 kättä menee lippaan, 1 enemmän kuin tähän mennessä on ollut. Tällä on syvällinen merkitys. Meillä on kaikilla harjakatto. Ja jos mä saisin sieltä G-duurin, niin arvotahan sieltä. On täällä Pohjanmaalla urhoja on albot ja sampat ja vilhot. On saimat ja hilmat ja venlatkin, on pentit ja liikkot ja toivot. Täällä on monen maasta kettutarhaa ja täällä kalaruot minkin rehuksiin ei jouta. Memmät ottaa makasjökän mitä sattuu. Näin voiman lähden se Pohjanmaan, sotti rajava porsahan kyljys. Vaikka mahdoton rötkäles karju ois, niin kohta me sen selvitämme. Ei 2 sen paljua jäljelle jää, aivan sama onko muria vai sitkiä. Joka tapauksessa teemme siitä selvän. Menetään kylmeenä vähän hetkemmin, että on tuolta ruttaamista. Eipä vissiin kuulu. Niin, aina olkoon Pohjanmaalla mielessä syltyt ja sorkat. Jos alkaa pikkusen hiukomaan, niin mauserin kans mennä karsinaan. Saatarini! Sikanoille pönkkälettä lepikkoon. Juuri tällainen saa meidät hurmioon. Teemme nyhjä kun on tosi toiveen aika. Ei! Teemme nyhjä kun on tosi toiveen